Ja kamera käy. Eli taakelta on tuo edessä tuo. No niin. Raportti vessanpöntöltä. 25. päivä. Nyt rupes kiinnostaa tuo roskapönttö tuossa. Onko siellä kauheasti juttuja? Joo. On siellä aika paljon. Pitääpä ottaa sitä projektia. Katsotaan vienkö se tonne tyhjennykseen kohta. Nyt meillä on tähtireportteri Killu Kirppu. En ehtinyt mukaan. Se lähti nyt tuosta noin, haki tuon aamun takia. No, katsotaan sitä Killua sitten vaikka ensi kerralla. Tää oli sitten säätilassa tapahtunut muutos. Sama tilanne kuin eilen, ei sinne näe mitään, mutta... vitsi. Tässä oli tämänkertainen raportti vessanpöntöltä. Kiitos seurasta.